Ja se on jälleen oikein iso lämmin terskateli kaikille. Mä olen Teo VM ja tervetuloa takaisin Metal Gear Rising Revengeancein pariin. Viime kerralla me tehtiin aika naurettavia asioita, kuten kiivettiin taloa ja tuottiin taas mikä ikinä se grad olikaan, ja me käytiin japanilaisessa puutarhassa, joka sekin oli ihan päin vittuja tehty, ja no, nyt me sitten käydään vetämässä sitä Sundowneria turpaan. Mutta ennen kuin me tehdään se, niin haha. Tää tähtäys on aika kehen. Apum! Vedetään tätä mulukkua turpaa. Koska vittu. Kuole. Noni. Se tosiaankin tiputtaa tollasen tuolta. Mutta mulla ei oo pienintäkään hajua, miten ton saa. No, mutta se on nyt tuhottu. Ja box. No niin. Nyt kun tuo on poissa tieltä, niin käydään me vetämässä Sundowneria turpaan. Sundowner kattoo, sillä on mitään vittua tuolta tulee, kun tämmönen vitun pahvilaatikko tulee täältä. How's this, Jack? We can play up here without damaging the merchandise. What happens in 3 hours? Don't matter. You're too late. Even at Mach 2, you wouldn't make it. And killing you is gonna take some time. Slow and painful. Ei saadana tää kontrolleri vibraannut hieman perkeleesti. Hulilukdereita. Ja jätkä. Mä en oo ihan varma, mutta aurinkopaneelit ei toimi muuten sateella. Vaikka noin leikkuulaudat. No niin, nyt on poppatapauskin tässä näin. Vittu mikä persi. Tsekatkaas toi. Mä slaissaan tota kinkkupoita oikein kunnolla nytte. Ime sinä jätkä paskaa! Tätä minä tykkään sinun leikkuulaudoista. Ja paskan marjat! Tulepas tänne. Tule. Sinne menee. Mitä sulla sanot kilvistäs? Mitä olit sanomassa sun kilvistä? Nee. Mä oon sun selän takana jo nytte. Mä olen täällä näin. Turhaa. Sitä minäkin sinu. Ai saatana. Toi helikopteri voi siellä ihan rauhassa ampua. Mä toivon, että kutittaa, nimittäin kutittaako tämä? Kutittaako? Kutittaako? Vittu, nyt rektataan! Nyt tulee semmonen teurastus tämän bossiin. Siinä sulle! Tää ei ollut mikään bossi. Tää oli teurastus. Bauja! Sanoinko mä muuten, että tää on mun yks mun lemppari bossista tässä pelissä?
Damn it. Ihan helppo homma. Koska näinhän painovoima toimii ja varsinkin aerodynamiikka tällaisen niin kuin lentolinnun kanssa. Joo. Näin lennetään ylöspäin. Ilman rakettimoottoreita, huomatkaa sen vielä. Hyi saatana, se muuten kävi lähellä. Knock knock! Nyt sinä kuolet, vitun oma. Ei, minä kuolenkin itse! Tämä on perseestä! B. Millä perusteella? Määhän palottelin ton jätkän niin hyvin, ettei toi... Vitun error! Kattokaa niinku aseita tossa ja... Tohon niinku vaan niinku errore, se on siinä. Nyt se meni joku vikaan. Is this a pizzeria? Seuraavana menee, meillä on samurai sai. I've taken Marshal HQ. Yeah. I have just entered Denver airspace. I will be there soon. Hurry. Driver, what Sundowner said. I know. Anything that'll rival 9/11 cannot be good. And in 3 hours, maybe less. He said even Mach 2 could not get there in time. If he was serious, that's over 4,000 miles away. 4,500. So whatever it is, it's not happening on American soil. If it's gonna spike demand for PMCs, it's gotta be a political hotspot. A coup or civil war in a stable region wouldn't have a domino effect. And they'd want to draw in a superpower. No. What? The president. He's on his way to Pakistan. If something happens to him there... Oh, shit. The War on Terror Part 2. Contact the military. Official generals are frozen since Mexico. Unofficial generals will take too long. Besides, what's our proof? Who's gonna believe us over World Marshal? We have to get there first. Never's Mushna. Impossible. It's the other side of the planet. You know that I have 452 tilaa. Kyllähän minua nyt koko maailma kuuntelee. Ja paskan marjat, kaikki puolet kantilajista ei kuuntele. That's... Mach 23, if we're talking one atmosphere. 17,650 miles per hour. That would make Pakistan in under half an hour. Right. Contact Solus. Joo. Siinä pitää olla semmosella vaudikkalla päällä. Niin. Mitäs me täältä saatiin? Absab Xab. Joo, siinäpäs. Aivan samaa mieltä sun kanssa. Desperado. Toi on muuten ihan pirun kova ase. Toi me muuten otetaan mukaan. Tää Sundowneri meisseli. Se on ihan pirun kova. No totta, mun ase me kustomaisi tätä. Body. Lölölölölö. Ei me varmaan mitään täältä. Vien niinku ei koskaan aiemminkaan. Main weapon. Tää on vieläkin se, että tämä kun otettais, niin peli olisi käytännössä läpi, mutta niin. Enhancements. Täältä tuo. Tuo. Ja tuo. Täällä enemmän lämäke. Unique weapon. Tää kyllä voitais ottaa.
tää on kyllä semmonen jytty. Jytky. Otetaan nyt. Ai. Strenaa. Noi. Boi. Mä näytän ton teille kohta. Toi on semmonen. Toi on jytky. Endurance. Täällä loppuu VP. Se Bloodlust vei meitä ylemmin. Mä otan Fuel Cellin ehkä mieluummin. Katsotaan sitten vielä kuitenkin, että skillei. Toisaalta tää. Me saadaan tästä sitä Bloodlusta vielä enemmän irti. Otetaan joo. Joo, nyt meillä on niinku kaikki mitä me saadaan toi Bloodlust. Tosta tulee muuten semmonen. Toi on oikeesti niinku yksi pelin niinku OP-mpia asioita. Varsinkin seuraavaa bossia vastaan, ja te tuutte näkeen kohta miksi. Mutta exit. Varsinkin Bloodlust täyteen viritettynä. Toi tekee eniten damagea kaikista aseista koko pelissä. Ups, mulla on ollut tämä hiiri tossa. No niin, pippelipää, viehäs meidät jonnekin. Mä tykkään sun leuvasta. You know, this kind of space launch once required days of preparation. Solus has been conducting test flights almost every day for the last 6 months. As long as we're not breaking atmosphere, they said they can reroute today's flight no problem. Amazing! The Earth is the cradle of humanity, but mankind cannot stay in the cradle forever. I'm only going as far as the thermosphere. This thing can't pass the Kármán line. That lunar vacation will just have to wait. And here I was hoping you might bring me back a monolith. Scheiße! Two bogies close. Scheiße! Is it? Nyt puhut minun mieltäni. Yes. The flight pattern suggests unmanned MQ-320s. Shit. This is a transport chopper. Our defensive options are limited. Missiles incoming! Dildo lähestyy persettä uhkaavasti. Strong enough to take out the drone. I'll handle this. Raiden, have a nice flight. And people say Germans aren't funny. Ha! Fucking love Germans. Saksalaiset on kyllä VG-tä patukkaa. Tällä hetkellä on koulussa yksi saksalainen vaihto-oppilas. Parasta porukkaa tulee. Mun tietääkseni hakkerointi ei kuitenkaan toimi näin. Hetkonen, miten se niinku... Hetkonen, muuttuko se niinku niin se liekki? Se liekki, mikä tulee sen perseestä, sen väri muuttuu, kun Raiden hakkeroita koko homman. Badass. No niin, tässä. Tää on sitä niinku Metal Gear Risingia parhaimmilla. Thumbnail materiaalia oikein. Okay, I'm coming back. This is easier said than done, you know. Terve sullekin. Toi Raidenin leuka on varmaan niinku hioutunut
pois tämän pelin loppuun mennessä. Ja varmaan Raiden pitäisi laihduttaakin jossain kohtaa. Ajattelin äsken kaksi just niinku... niin lentävää UG:tä. Niin, kaksi sinkomiestä vaan niinku... ja heti lähdetään karkuun.